Minkä verran pannaan? No semmonen 5 senttiä. Siellä on jo 5 senttiä tuota, niin pannaan tätäkin. Et se todennäköisesti on kohtuun painava. Miten sä oot saanut tästä näin painava? Ja tää on aika optimaalisella paikalla. Selvä. Ei. Mihin mä niitä? Kuka tästä teki näin paino? Joo. Tai hei, ota mä kokeilen vielä yhden. No saat jo yllällä. Ja mihin? Alla. Okei. Sieltä tulee ihan just riittää. Hyvä. No just. No, otan toiset vaan. Ne pysyy siinä.